Moi, me ollaan HNP, eli Huonepojat, ja tänään on meidän ensimmäinen pitkä video, jossa me kerrotaan, että ketä me ollaan, miksi me tehtiin tää kanava ja mistä tää on tullut tää idea ja niin edespäin. Joten eiköhän mennä podcastin pariin tai mitä tätä voi nyt kutsua. No niin, eli mistä me alussa sitten jutellaan? Vaikka, että mistä tää lähti. Eli siis meidän ensimmäinen puheenaihe on näköjään sitten, että mistä tää koko kanava lähti niinku käynnistymään. Tai no me tehtiin tää kyllä, milloin me tehtiin tää? Eilen. 4.5.2025. Joten joo, eiköhän mennä heti tähän pariin, joten joo. Eli siis mistä tämä kanava lähti? Tämä kanava lähti siitä, että mulla Fiksuvisillä Veetillä tuli idea, että voitaisiin tehdä tämmöinen kaveriporukan kanava ja kasvattaa tätä silleen, miten me pystytään. Ja sitten mä tein Discord-servun ja sitten se lähti siitä niin ja me juteltiin siellä ja mitä videoideoita tehtiin. Ja nyt me tultiin tämmöiseen päätökseen Allun kanssa, että me tehdään tähän niin tämmönen pieni podcast, vai mitä tätä voi kutsua. Ja sitten niin Tähän tulee kai jotain muitakin lisää. Kyllä tähän tulee vielä lisää jotain muita videoita ja kaikkea on tulossa. Me koitetaan käyttää mahdollisimman paljon aikaa meidän videoihin, että ne ei ole mitään semmoitteita. Onko sulla mitään lisättävää tähän? Ei oikeastaan. Joo, no sitten se oli nopea puheenaihe. Voitaisiin mennä vaikka sitten tohon, että miten tää niinku kanava tehtiin tai silleen. No, eikö se ollut silloin eilen illalla tai joskus iltapäivällä ajateltiin tehdä tää? Niin, mä olin silleen, että miksei, että tehtäisikö YouTube-kanava. Kun ekana meillä oli niinku mietitä, että me tehdään joku niinku semmonen ryhmä tai semmonen. Mutta sitten mulle tuli idea, että tämähän olisi hyvä tehdä YouTube-kanava. Ja nyt me tehtiin YouTube-kanava. No tässä se on. Niin. Mikäs olisi seuraava? Ja sitten siitä äskeisestä, niin että milloin tää tuli tai nää mitä sä puhuit äsken, niin me otettiin Discordissa ja sitten me ajateltiin siinä, sä ajattelit tehdä kanava. Niin, ajattelen ja sitten tää tuli ja niin. Mitäs seuraava puheenaihe, että ketä me ollaan? Jotkut ehkä, niin kuin ehkä 5% saattaa tietää mut YouTubesta. En mä oo mitään semmonen iso YouTubettaja, mulla on vaan 745 tilaajaa YouTubessa. Linkki löytyy deskistä meidän kaikkien kanavalle, tai meidän kanaville. Ja käykää tilaamassa meidän kanavat ja tilatkaa myös Huonepojat. Ja laittakaa ilmoitukset päälle. Ja haluatko kertoa itsestäsi vähän? No, mä oon Allu ja mäkin YouTubeta ja mulla on joku 300 tilaajaa kanavalle. Joo. Kiitos, että kertoit itsestäsi. Tai siis silloin 400. Mitäs ois sitten puheenaihe? Me käytiin, että milloin tää on tehty ja miten me tehtiin tää. Mistä tuli idea tehdä tää. Ja ketä me ollaan. Ja mitä tänne on tulossa. Elikkä tänne on tulossa siis varmaan haasteita. Haasteita on tulossa, erilaisia hyviä videoita. Podcasteja on tulossa ja ehkä joskus spessuks on tulossa. Jos me saadaan silleen tilaaja kasvamaan, mä voin luvata, että ainakin ehkä 24 tuntia jossain. Ehkä tulee. Ja mä voin luvata ainakin, että jos me saadaan yli 500 tilaajaa niin kun tänä vuonna, niin on tulossa podcasteja ja haasteita. Ja paljon. Ja jos me saadaan sen, niin sitten mä oon oikeasti tosi kiitollinen teidän puolesta, että te olette tilannut tämän kanavan. Ja, niin, ja tykännyt ja tukenut meitä.
Mutta onko sulla enää mitään lisättävää tähän? No ei oikeastaan. Joo. Tää oli aika lyhyt tämmönen video-avaus tälle meidän kanavalle. Ja meillä on yksi sortti, käykää ihmeessä katsomassa, saatte myös vähän tietoa sieltä. Tänne me ollaan varmaan kerrottu ne kaikki tässä, mutta käykää ihmeessä katsoa siellä, laittakaa liiket pystyyn ja peukut pystyyn laittakaa ja tilatkaa kanava ja kello päälle ja kommentoikaa. Tai tilatkaa meidän kanavat. Ja tilatkaa myös meidän kanavat. Mulla löytyy Viksuvisi ja hänellä löytyy Kisu 55. just niin. 5. 3 vitosta. Kisu 3 vitosta siinä. Ja linkit löytyy deskistä, niin käykää ihmeessä kattoo. Me oltiin HNP Huorepojat. Nähdään ensi videossa. Moikka! Moikka!